Tervehdys! Minun nimeni on Ville Majanen ja esittelen teille Doogee DG310 älypuhelimen. Tässä Android 4.4 KitKat-versiossa on näppärä ominaisuus, missä tiettyjä applikaatioita voi asettaa käynnistymään suoraan tästä aloitusruudulta, siis avaamatta ollenkaan näppäinlukkoa. Olen asettanut tänne esimerkiksi sähköpostit, WhatsAppin ja kalenterin. Kamerassa on kätevä ääniohjaus. Se ottaa kuvan parilla sanamuotoisella komennuksella. Cheese. Capture. Kas näin. DG310 ohjaaminen on näppärää. Isolta kosketusnäytöltä puhelimen navigoiminen käy kätevästi. Siinä on valmiiksi paljon käteviä sovelluksia ja niitähän saa ladattua lisää Play-kaupasta. Puhelimessa on pari sisäänrakennettua ominaisuutta, mikä on kätevä tässä esittää teille videon myötä. Esimerkiksi tällainen ranneohjaus. Puhelinta pystytään hallita parilla käden liikkeellä. Esimerkiksi saapuvan puhelun voi hylätä kääntämällä puhelin ylösalaisin. Testataanpa. Ja näin meillä on saapumassa puhelu ja kääntämällä puhelin ylösalaisin hylkäämme sen. Toisaalta voimme vastaanottaa puhelun nostamalla luuri korvalle. Puhelin ymmärtää sen ja avaa yhteyden. Voimme vastata puheluun myös heilauttamalla kännykkää tähän tyyliin. Ehkä käyttökelpoisin näistä ranneohjauksista on kuitenkin tämä kaiuttimen päälle kytkeminen. Eli kesken puhelun, kun täytyy tarkistaa jotain kännykästä, on hyvä laittaa kaiutin päälle. DG310 ymmärtää, milloin puhelin on korvalla ja milloin se on kädessä. Halutessaan kaiuttimen voi aktivoida käynnistyvän, kun puhelimen ottaa korvalta käteen. Niinpä asioiden hoitaminen sujuu jouhevasti. Toinen DG310 uniikki ominaisuus on tällainen piirrosohjaus. Eli voin piirtää tiettyjä kirjaimia tai viivoja näytölle ja saada sillä tavalla ennalta asetettuja sovelluksia käynnistymään. Oletuksena täällä on esimerkiksi C-kirjaimesta käynnistyvä kamera, 2V-kirjaimesta käynnistyvä selainohjelma, M-kirjasta käynnistyvä kalenteri, ylöspäin vedosta käynnistyvä laskin ja vasemmalle päin vedosta käynnistyvä taskulamppu. Voimme myös muuttaa näitä sovelluksia. Esimerkiksi M-kirjaimen tilalle voimme laittaa musiikkisoittimen. Testataanpa, miten tämä toimii. Ja musiikkisoitin käynnistyi. Haluan käynnistää laskimen. Se käynnistyy viivan vetämisellä ylöspäin. Ja taskulamppuhan oli oikealta vasemmalle. Kas näin. Tässä oli Doogee DG310 älypuhelin lyhykäisyydessään. Kiitos mielenkiinnosta.